Niin, morjesta teille kaikille, se on Neivi tässä ja nyt tulee video ja tän videon aihe on pitkästä aikaa tulee jälleen My Day-videota ja mähän sanoin siinä videossa, mikä tuli eilen, eli siis sunnuntaina, tai itse asiassa mä en tiedä milloin tää video tulee YouTubeen, mutta sunnuntain videossa sanoin, että siis tänään tulee My Day, eli maanantaina ja joo. Eli me ollaan tänään siis lähdössä Turun Karibiaan kylpylään ja ollaan siellä hotellissa yötä ja näin. Ja ajattelin kuvata tästä päivästä teille maineita. Ja arvatkaa, mikä tässä kuvaamisessa tekee vähän erityisempää. No, te näette sen nyt. Eli mä kuvaan nyt mun ihka uudella aktionkameralla. Eli Escapen tämmönen pikkunen kätevä aktionkamera. Ja tällä mä tuun sitten tästä lähtien kuvaamaan nämä kaikki maineet ja muutkin videot teille, ja joo, mutta ihan tämmönen kätevä, maksa 120 muistikortin kanssa, ettei silleen mitenkään paha hinta, jos ei olisi ottanut muistikortteja, niin 100, eli ei mikään kauhean kalliskaan, mutta hyvä kuvanlaatu ja näin, mutta mä sain tuossa äsken aamupalaa, niin nyt pitää varmaan ruveta pakkaan kamoja ja näin, mutta nähdään seuraavaksi klipissä, milloin sekin ne tuleekaan. No niin, sitten jatkuu ja nyt mä ajattelin näyttää teille, että mitä mä otan mukaan ja mä näytän. Eli no tässä on nämä elektroniikkajutut, mitä mä otan mukaan. No tää ei nyt ole mikään elektroniikkajuttu, mutta kuitenkin. Mutta puhelimen laturi tietenkin yksi tärkeimmistä. Sitten tän kameran tää suojakotelo, koska jos mä kuvaan siellä kylpylässä, niin mä otan tän siihen muutenkin, otan tän mukaan. Sitten tietenkin läppäri, millä mä sitten editoin siellä. Ja tässä on tää hiiren että se hiiri toimii, kun tää on täällä. Mä en ota välttämättä hiirtä mukaan, mutta kuitenkin. Läppäri. Sitten vie tälle läppärille oma tää kantolaukku, mihin mä varmaan pistän sitten nää kaikki muutkin kamat. Mutta tämmönen kätevä. Sitten, no vaatetuksen, mitä mä otan, niin no pari teepaitaa, tämmönen aika värikäs teepaita. Sitten mä sain, kun oltiin tuossa Levillä viime vuonna, niin tämmönen levipaita. Näin. Eli siinä oli pari teepaitaa. Sitten, no vähän tämmönen ehkä hienompi toi pitkähihainen tämmönen Warp Unidet. Pitkähihainen. Jos mennään syömään esimerkiksi, niin siinä on semmonen. Sitten parit sukat. Tämmöset. Sitten, no tietenkin kalsarit, kahdet kalsarit ja sitten vielä tommoset farkut. Ja tällä hetkellähän mulla on päällä tämmönen huppari ja pirit ja tommoset raitosukat. Mut joo, tossa oli noin mitä mä otan mukaan ja seuraavaksi menee varmaan tästä pesee hampaat ja sitten pian tässä lähdetäänkin kohti Turkua, mutta ei sen enempää. Mä pakkaan tässä, niin nähdään sitten seuraavassa klipissä, milloin se tuleekaan, mutta nähdään sitten. No niin, sitten jatkuisi hampaiden pesemisellä ja aloitan ehkä vähän hiuksiakin paremmin, mutta joo. Nyt sitten seuraavaksi pestään hampaat ja sitten oikeastaan tie sitten tapahtuu, tai seuraavaksi sitten tämän hampaiden pesun jälkeen tapahtuu sitten varmaan aletaan lähteä kohti Turkua, mutta ei muuta kuin harja ja tahna. Ja aletaan peseä, mutta nähdään seuraavassa klipissä. Sitten jatkuu taas nyt ollaan tässä ulkona jo ja täällä on kyllä ihan hito hieno keli, aurinko paistaa, ei nyt ihan
täydeltä, tai no siis ei ole ihan pilvetön taivas, mutta kyllä hienosta aurinko paistaa ja isi tulee kohta tuossa ulos, niin päästään sitten lähteen kohti Turkua ja joo, mutta me nyt tässä vielä venaillaan hetki iskää ja näin. Auto on tuossa valmiina odottamassa, jos te jotenkin näette. Täällä on aika kirkasta, mutta joo, nähdään sitten kun ollaan matkalla. Joo, tosiaan nyt ollaan tässä jo päässyt autoon ja mulla on nää aurinkolasit, mitkä mä ostin silloin Roodokselta. Et muistatte, kun mä tein sen Roodoksen ostossa esittelyvideo, niin ne oli siinä ja nää on mulla siksi, kun täällä paistaa aurinko, niin siksi, ettei tarvi koko ajan siirtellä silmiä, mutta koko ajan ollaan siis matkalla Turkuun, mutta tässä matkalla tulee varmaan vielä seuraava klippi, mutta nähdään siinä sitten silloin, kun se tulee. Ensi klippi, morjes! Ollaan tosiaan ABC:llä ja nyt mennään syömään. Nähdään seuraavassa klipissä. Salaattia. Jaha. Mä syön tän tässä, niin sitten tulee vielä toi niin sanotusti pääruoka, niin nähdään sitten kun se pääruoka on tullut. Nyt ollaan sitten päästy ABC:ltä pois ja ihan just ollaan, tai itse asiassa taidetaan ollakin jo Turussa ollaan ja tästä nyt enää ihan hirveen kauan siihen itse kylpylälle menee. Ja joo, pientä maisemakuvaa tässä. No joo, bussi nyt pilaa kaiken, mutta näin. Ja mä päästään sinne hotellille, niin mä varmaan sitten kuvaan siellä seuraavan kerran, mutta nähdään sitten siellä hotelliin. Tosiaan ollaan sitten saavuttu tänne Karibiaan ja Turkuun ja nyt venaillaan tässä meidän iskäytymistä tuolta autolta tänne, niin päästään sitten hotellihuoneeseen ja näin, mutta mä varmaan näytän seuraavaksi teille sitten se hotellihuoneen, kun sinne päästään, mutta tällaista täällä Karibiassa, mutta nähdään hotellihuoneessa. No siis nyt mä sain kuulla se jo hieno juttu, eli siis tämän hotelliin on yhdistetty superparkki, eli niin kuin superparkki on yhdistetty tähän hotelliin. Aika hienoa kyllä, pakko sanoa. Voisi sanoa isille, että mennään käymään siellä, vai mitä Fanne? Joo, mutta aika hienoa kyllä on superparkki on yhdistetty hotelliin, mutta ei sen enempää. Hotellihuoneen, palataan sitten hotellihuoneessa. No niin, nyt ollaan sitten saavuttu tänne itse hotellihuoneeseen ja nyt kun pääsin tänne, niin mä voin tän nyt sitten pikasti teille tässä näyttää ja eiköhän sitten aloiteta. No niin tässä on kaksi sänkyä, ne oli erillään, mutta ne yhdistettiin, tuossa on sitten tommonen lamppu ja taulu. Sitten mennään tänne päin. Ja sitten päästäänkin kattoo vessa, minkä näköinen se on. Missäs valokatkaisija on? Tossa. Ja tän näköinen vessa, aika hieno lattia, tommonen vessanpönttö ja tämmönen suihku ja tommonen kiva pikku peili vielä tossa, morjes. Ja tässä on sitten lavuaarit ja muut. Se oli vessa. Sitten tässä on tietenkin ovi, naulakot, tämmönen matto, tässäkin on tämmönen hieno peili. Ja tossa on mun mielestä hienoin osa tätä huonetta, eli tommonen hieno tuuletin. Sitten tossa on tämmönen patio, tuoli, sitten tämmönen pöytä, missä on
kaikkea, puhelin, lamppu ja no siinä on mun isoskan laukku ja näin. Sitten telkkari ja sitten vielä näkymä ulos. Näin. Ja sitten tossa on vielä yksi sänky, mutta mä en voi näyttää sitä, koska mun isoisko ei halua. Ja sille mä en oikeastaan voi yhtään mitään. Mutta tota, mitä sitten kohta lähdetään sinne kylpylään, niin pääsette sinne sitten mukaan, mutta joo, se olisi ensi klippiin. Morjens! Et mitä sitä, että sä et voi siellä saunassa kuvata? Joo, joo. Sinne. Nyt toi... Sulla oli tele YouTubeen, mä tulin tänne. Nyt toi... Nyt toi... Aino sekoilee tuolla, mutta lopetetaan tää nyt. No niin, nyt ollaan tosiaan tässä hotellin aulabaarissa. Tota, nyt olisi tarkoitus lähteä vähän kaupungille, kaupoille ja näin. Ja sen jälkeen sitten mennä sinne kylpylään. Joo, ei se enempää, mutta tämmönen aulabaari. Täällä on myös TV:t ja tämmöset hienot punaiset penkit, mutta kuva varmaan seuraavan kerran sitten, kun me ollaan menossa sinne, kun ollaan siellä kaupungilla, mutta nähdään sitten siellä kaupungilla. No niin, nyt ollaan tässä, ollaan täällä kauppakeskuksessa ja joo, ollaan nyt se kahvilassa tässä ja mä voin nyt näyttää, mitä mä otin. Eli tuossa on aika järjettömän kokoinen korvapuusti ja sitten tämä mikä tää nyt on? Appelsiini, trippi ja vielä kerran, tää on kyllä tosi iso tää munkki. Mutta joo, mä syön nää tässä, niin me lähdetään varmasti vielä kierteleen tässä, mutta joo, nähdään seuraavassa klipissä myös tuleekaan. Juu, tosiaan, nyt ollaan tässä Turun keskustassa ja mä sain äsken Pokemonissa Sudowoodo ja ai että, mä olen kyllä iloinen siitä, Sudowoodo. Se on kai ihan semi-harvinainenkin Pokemon, mutta joo, tulkaa Turku etsiin Pokemonia. Täällä on ihan hyvä katsoa kyllä, mutta keskustassa ollaan. Mutta nähdään ensi klipissä, minkä tuleekaan. Juu, nyt ollaan tosiaan täällä Arnoldsissa, isotetussa kahvia makeina vessassa. Joo. Teitä varmaan kiinnostaa, että isi otti kahvin. Mä oon taas todella hauska, mutta joo. Tästä lähdetään kohti hotellia ja siitä sitten pikkuhiljaa uimaan, mutta ollaan siis Arnoldsilla. Mutta nähdään seuraavassa klipissä, milloin sinne tulee, koska tulee varmaan sieltä kylpylästä, jos saa kuvata. Mutta jos ei tule kylpylästä, niin sitten en tiedä, mutta nähdään edes klipissä, milloin tuleekaan, niin siihen nyt vaan morjens!
Noin, mutta on silloin ollut kiva kirkkaan käydä, jos näin voisi sanoa. Tää on näin vielä kerran kädellä, niin sitten on kiva katsoa kädelle. 3, 2, tai ootakas. Ei kun mä menen hyvä laseja, nyt mennään. No niin, morjestaa se nytten tämän päivän maiden jalkailemaan, tai alkaa olen tässä. Ja kiitos kun olette edelleen seurassa, ja toivottavasti teillä on ollut tänään hauskaa. Tänään on muun muassa istuttu autossa, no syöty ja uitu, ollaan vähän uimassakin tässä ja muuta, mutta nyt mä oon tässä meidän huoneen vessassa tällä hetkellä morjestamaan kaikille, ja joo. Tuokin on tommonen hieno peili. Mutta joo. Latkaamme peukut pyytää kanava ehdottomasti tilaukseen ja muutaman oikeastaan teiltä tarvikkaan. No, kommenttikin aina kelpaa tietenkin ja joo, mutta nyt mä tästä menen varmaan pian nukkumaan ja huomenna, eli siis tiistaina sitten alan editoimaan tätä. Eli tiistaina varmaan tai sitten keskiviikkona tää tulee tubeen, mutta joo. Tää video tullaan siis editoimaan sitten ihan kunnolla. Mutta se olisi sitten ensi videoon, morjens milloin tuleekaan, mutta vielä kerran kiitos seurasta jälleen ja ensi videoon, morjens!